päästä sota joukkue, että kenenkään muun ryhmän kanssa tonne matkaan. Meerikkilä Challengeen. Tää on teidän syksyn paras työpäivä todennäköisesti, joten sillä ajatuksella lähdetään liikkeelle. Pitäkää hauska päivä, nähdään tuolla noin. Ja nyt keräädytään tonne. Kisa on nyt virallisesti alkanut, mutta teillä ei ole mitään hajua, mihin te olette menossa. Metsään paha aavistus. Metsään se homma menee joka tapauksessa. Rasti, teltta pystyt, mennä katsomaan. Kymmenen vuotta sitten, kun olin viimeksi teltta pystyssä, okay. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Jos tota, jos ei puhuta siitä sen enempää. Stadionin historiaa, etsi paikka, niin löydät seuraava tuohon. Antaa insinöörin ja rakentajien tehdä työ. Kyllä. Aivan. Sillä tää menee niin hyvin. Kyllä. Katsotaan taktiikkalaji, taktiikkalaji. Kaikki tää on. Mikä on semmonen ovipalikko? Tää on kolme ovipalikkoa. Eli toi Legorasti, mitäs teillä meni?